Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja suureen hernekeittovertailuun. Tänään on siis torstai ja nyt meillä on tässä tämmönen jalostajan reilusti lihaisa hernekeitto. Ja tässä sanotaan, että lihapitoisuus on 16%. Siinä Kivikylän palvari hernekeitossa oli muistaakseni 15 ja katsotaan mitä täällä lukee. Valmistusohje. Lisää puolitölkillistä vettä ja kaikki nämä samat mitä ennenkin. Tämä on tehty vedestä, herneestä, sianlihaa 16%, sipulia, silavaa, suolaa. Ja suolapitoisuus on 0,7, mikä yleensä on. Ja tänähän on valmistellut jalosta ja niin kuin melkein kaikki muutkin hernekeitot Suomessa. Nimittäin tuossa joku kommentoi, että Kivikylä tekisi itse hernekeittonsa, mutta ei ole se Kivikylän palvari hernekeitto, se tulee ihan samasta kattilasta todennäköisesti kuin tämäkin. Kymppi hernekeitto on tietojen mukaan toinen hernekeittovalmistaja Suomessa. Kaikki muut purkit, mitä mulla on, niin ne on täältä samalta tehtaalta ja sen voi tästä niin näppärästi katsoa. Täällä on tämmöinen soikea merkki. Tää kertoo sen tehtaan, missä on tehty, ja 6273 niin on se Lundenin tehdas, missä näitä siellä varmaan jossain länsirannikolla päin tehdään. Ja nyt me toimitaan ohjeen mukaan, keitetään tämä siihen kuntoon, että tämä on tuolla pöydässä. Tällä kertaa en näytä sitä keittoprosessia sen kummemmin. Täällä mulla on vettä kattilassa se sopiva määrä ja mä avaan tämän purkin ja puhaltelen sen tuonne ja palataan tuossa sitten kun ollaan pöydässä. Keitto saatiin kiehumaan ja lämmitettyä ja tällä kertaa minulla on tämmöinen vähän pienempi astia, mistä maistellaan. Nimittäin tässä on nyt tämä tuunausvaihe, kun tulee, niin tämä on vähän erilainen kuin normaalisti, niin sen takia valittiin, mutta minä en usko, että tämä astia kovin paljon tähän vaikuttaa tähän hernekeiton makuun, niin voi se ehkä vähän vaikuttaa, mutta ei paljon ainakaan. Ja näin. Ja niin kuin tapana on, niin maistetaan tätä hernekeittoa ihan sellaisenaan. Tämä on tämmöistä kohtuullisen juoksevaa tässä vaiheessa, kun ei ole vielä sinappia lisätty. Ja kyllä täällä näyttäisi olevan liharriekaleita enempi kuin normaalissa hernekeitossa. Normaalissa hernekeitossa, no, mitä mä oon katsellut noita, niin lihapitoisuus vaihtelee semmoisesta 3%:sta 6% suurin piirtein, että kyllä tässä niin kuin 16%, niin onhan tässä paljon enempi sitä lihaa sitten. Ja maistetaan nyt ihan niin sanotusti raakana tätä keittoa. Tämä maistuu hernekeitolle. Yllätys, yllätys. Täytyy sanoa, että jotenkin tästä jää semmoinen normaalia hernekeittoa suolaisempi maku tulee. En tiedä mistä johtuu, koska valmissa tuotteessahan on se 0,7 suolaa, että enpä tiedä, että mistä se voisi johtua. Olisiko se toi lihan maku sitten, joka tekee sen, mutta tämä on kyllä hyvää hernekeittoa. Kyllä tässä taitaa lihaa olla. Se on toi liha, joka niinku se maistuu. Yllätys, yllätys. Pehmeä on ja nyt laitetaan sitten tänne vähän sinappia ja katsotaan, että miten sinappi toimii tässä sopassa. Oletan, että se toimii ihan presiis. Eli se vähän varmaan tuo tähän semmoista sinapin makuja. Kuten näette, niin heti tämä vähän kiinteytyy, tämä keitto niin kuin pitääkin. Joo, nyt tämä on, niin kuin, tämä on semmoista niin kuin hernekeitton tuleekin olla. Tässä on runsaasti lihaa. Tässä hernekeitossa on myös makua. Että tässä on onnistuttu aika hyvin. Tämähän oli siis jalostajan lihaisa hernekeitto. Ja vertaa siihen Kivikylän palvari hernekeittoon, niin
savun maku tässä, niin kuin, sitä ei tuu. Niin. Mutta kyllä mä tälle annan pisteitä silti, niin tämä on parempaa huomattavasti kuin se perushernekeitto, jolle annettiin 7 pistettä. Kyllä tämä on ansainnut 8,5 pistettä. No. Mutta nyt sitten alkaa tuunaus, laitetaan vähän lisää tähän hernekeittoon ihan tolleen aavistus ja ihan pikkasen sinappia, sitäkään ei tarvitse paljon siihen. Ja nyt sitten annetaan tämmönen ensimmäiselle tuuningille mahdollisuus. Ja tänään kokeillaan erilaisia lisiä ja tomaattiketsuppi. Semmoinen tupettaja kuin Navero Sport, niin sanoi, että hän syö aina ketsupin kanssa hernekeiton ja sinne lorahti nyt ketsuppia ja mä kysyin häneltä, että minkä verran sitä pitää tehdä, pistää sitä ketsuppia sinne ja hän sanoi, että sen verran, että väri muuttuu ja tässä nyt on väri muuttu punaiseksi ja katsotaan minkälainen on. Tästähän tuli niin kuin tomaattihernekeitto. Tällä kertaa maistetaan. Jaaha. Onpas ovella. Tässä tuli vähän makeeta. Ja kyllä se toi ketsuppi maistuu tässä. Mutta mitä mä nyt kuvailisin tätä. Tästä tuli nyt semmoista tomaattista hernekeittoa. Tää on itse asiassa hernekeittoon pystyy laittamaan näköjään ketsuppia. En ole koskaan muistaakseni laittanut ja kyllä tämä toimii ihan. Makuhan muuttuu ihan täysin, mutta ei tämä paha ole. Ei ollenkaan. Joo. Kiitos vaan vinkistä. Nyt otetaan uusi lautanen ja pistetään tänne uutta keittoa. Muutama lusikallinen. Noin. Laitetaan sinne tätä sinappia myös ihan. Se säilyy toi, se perusmaku tulee siihen niin kuin samanlaiseksi. Nyt me kokeillaan sitten tänne sriratsakastiketta. Joku sanoi, että chili voisi toimia ja miksei tämmönen chilikastike ajaisi sen asian, niin laitetaan sinne vähän tuota kastiketta. Tämähän ei ole mitään kaikkein tulisinta kastiketta, mutta väri vaihtuu taas ja tästäkin tuli kyllä aika punaista ja itse asiassa tämä värjäs tämän hernekeiton tämmöiseksi punaiseksi niin kuin pienemmällä määrällä kuin toi mitä ketsuppia laitoi ja tämä tuoksuu nyt sriratsakastikkeelta. Maistetaan nyt, että miltä tämä maistuu. Tähän tuli semmoinen ihan aavistus silimakua. Maku muuttui tuolla kastikkeella ihan kokonaan. Jos olet hirmuinen sriratsan fani, niin sitten niin tätä voi ehkä laittaa, mutta sanotaanko näin, että tämä ei parantanut tätä. Ei missään tapauksessa. En mielelläni kyllä jatkossa enää niin kuin laita tuommoista ainakaan sriratsakastiketta tähän, että maku muuttui, mutta ei parantunut. No. Otetaan seuraava sitten muutama lusikallinen taas tästä niin kuin tänne keittoon ja sitten vähän sinne sinappia töräytetään myös ja sitten maistetaan seuraavaa soppaa, mikä on tällä kertaa Heimon kastiketta. Mulla on edelleenkin tämmöistä jäljellä vähän tätä hot saucea, originaalia. Jalopeino ja lime on tämä maku tässä ja jalopeino ja lime niin hernekeitossa kuulostaa lähtökohtaisesti siltä, että ei kannattaisi edes yrittää, mutta mitäpä sitä nyt ei tekisi, pistetään sitä muutama tippa tuolla lailla, ei ole tuota meidän keittoonkaan paljon ja sekoitetaan se sinne, väri ei muutu, koska se on vihreätä toi soppa ja nyt se on sinne sekoitettu ja katsotaanpas mitä sitten tää sanoo. Tuoksu ei kyllä ole kovin voimakas, mitäs maku.
Jaa. Nyt tarvii kyllä laittaa lisää, että se reilumpi loraus sinne, että päästään sinne maun lähteelle. Noin, nyt sitä on varmasti tarpeeksi. Nyt se vähän tuoksuisi sieltä. Katsotaan, mitä nyt sanon. No niin, nyt. Nyt tuntuu jo. Mutta tääpä se on ovella. Tää antaa tämmösen meksikolaisen vivahteen tähän hernekeittoon. Ihan pieni potku tässä on. Ja se jalapeno maistuu. Toi lime tuo vähän semmoista kirpeyttä tähän. Mutta. Nyt kun tätä muutaman lusikallisen söi, niin sanotaanko näin, että tää oli parempaa kuin toi sriratsa tuunauksena, mutta en lähtisi sekoittamaan hernekeittoa, ei se tuo oikein tämmöistä lisäarvoa tälle. Toi ketsuppi oli niin kuin, se oli vähän parempaa. Ja sitten meillä on vielä on yksi. Täällä on mulla poppamiehen hot sauce scorpion, 10x10. Chili sauce, ja tää on ihan avaamaton pullonen. Avataas, oho, tämmöstä tavaraa. Tätä ei varmaan hirveesti tarvii laittaa. Laitetaan sinne huomalle 4 tippaa nyt. Aluksi jos tää kerta 10x10 on, niin kyllähän tän pitäisi sitten niinku antaa sitä makua tommosella pienemmänkin määrällä. Ja täytyy kyllä sanoa, että tänne asti ja tänne nokkaan asti vähän haiskahtaa tämä chili, että katsotaas, miten äijän käy. Joo, kyllä se vähän siellä tuoksuu ja ei muuta kuin suuta kohti. Joo, tää on huomattavasti tulisempaa, tuli kuin noista aikaisemmista. Tää niinku polttelee kieltä ja antaa tähän semmosen chilin poltteen tähän hernekeittoon, joka ei kyllä hernekeittoon. Minun mielestä se ei. Hernekeitto pitää olla semmoista miedonmakusta ja tästä tuli aika väkevää, mutta jos on semmoinen niin kuin fanaatikko sen tulisuuden suhteen, niin kyllä hernekeiton mau voi häivyttää tämmöisellä poppamiehen hot saucella. Se häviää niin kuin oikeastaan kokonaan ja tämä nyt maistuu vaan tälle skovillelle, mitä tähän on laitettu, näitä skoville ja tuohon purkkiin, niin semmoiselle. Ja tämän tuunauksen lopullinen voittaja niin on tämä hernekeitto ihan pelkiltä. Aineksista, mitä mulla nyt oli tässä, niin pelkkä toi jalostajan hernekeitto ja sitten tämä sinappi, meidän sinappi, mitä aina käytetään. Niin tämä oli ylivoimaisesti paras yhdistelmä ja seuraavana tuli toi ketsuppi, heimon kastike ja sitten sriracha ja skorpionin, poppamiehen skorpion, joka on sinänsä aika tanakka ja hyvä mauste, niin se jää tässä hernekeittojutussa viimeiseksi. Mutta 8,5 pistettä tälle. Näitä hernekeittovideoita tulee nyt joka torstai. Testataan aina uusi hernekeitto ja uusi tämmönen tuunaus. Jos sulla on hyvä tuunausvinkki, niin kerro ihmeessä. Ja ei muuta kuin heippa!